No, mua ainakin jännitti tosi paljon. Mä muistan sen. Siinä koekuvaustilanteessa mulla oli Sami Uotilan, eli Alissan isän Aki Nikkisen kanssa sellainen kohtaus. Kuvattiin yhdessä ja en mä oikein muista edes ihan hirveästi siitä muuta kuin, että jännitti tosi paljon. Mutta hyvin kuitenkin meni näköjään. Joo, mulla oli vastaavanlaiset koekuvaukset ja roolituspalvelusta muuhun otettiin yhteyttä ja pyydettiin tänne koekuvattavaksi. Ja mun mielestä siis se oli jotenkin niin kuin rento, jotenkin heti kun tuli sinne oli semmoinen rento ilmapiiri ja sellainen, että okei, okay, tämmöinen meininki, että jotenkin jännitti kun tuli sinne, mutta sitten siinä tilanteessa jotenkin oli sellainen, niin kuin, että jaa, okei, okay, tällaisia tyyppejä ja niin kuin, että hyvä meininki ja niin kuin rento fiilis ja jaa, no oli oikein olin positiivisesti yllättynyt näistä koekuvauksista. Mun hahmohan on ehkä noussut tässä sarjassa esille vähän eri tavalla kuin esimerkiksi Johannalla ja Sofialla, eli mun piti käydä vain kerran yhteen jaksoon tekemässä pieni avustajarooli. Ja sitten se päätyi siihen, että pyydettiin vaan uudestaan ja uudestaan ja alettiin kehittämään tätä hahmoa sitten isommaksi. Koekuvaus mulla oli siinä vaiheessa, kun lähdettiin pohtimaan sitten tämmöistä niin kuin hahmon rakkauselämää ja nimenomaan, että se on niin kuin Kallen kanssa, niin sitten Pete Latun kanssa tehtiin tämmöinen koekuvaus. Mutta tässä vaiheessa mä olin ollut varmaan jo 1,5 vuotta sarjassa tai jotain tällaista näin, että ei jännittänyt ihan hirveästi kyllä siinä vaiheessa.